30. marraskuuta 1939. Torstai-aamu alkoi Suomessa kuten monet muutkin aamut. Euroopassa toinen maailmansota oli jatkunut jo lähes 3 kuukautta, mutta Suomessa elettiin vielä rauhan aikaa. Vaikka suhteet Neuvostoliittoon olivat kiristyneet viikko viikolta, moni uskoi edelleen, että sota voitaisiin välttää. Helsingissä ihmiset olivat matkalla töihin ja kouluihin. Kaupat avasivat oviaan, raitiovaunut kulkivat normaalisti ja virastot valmistautuivat tavalliseen työpäivään. Samaan aikaan Suomen itärajan takana oli käynnissä jotain aivan muuta. Neuvostoliiton joukot olivat saaneet käskyn hyökätä. Tykistö valmistautui avaamaan tulen ja lentokoneet nousivat ilmaan kohti suomalaisia kaupunkeja. Vain hetkeä myöhemmin Suomen historian yksi ratkaisevimmista päivistä oli alkamassa. Tällä videolla tutustumme siihen, mitä tapahtui sodan ensimmäisinä päivinä ja miten Suomi vastasi hyökkäykseen. Olemme joutuneet sittenkin itsenäisyyspäiväämme viettämään olosuhteissa, joka järkyttää kaikkien mieliä. Hieman ennen aamu 8 Neuvostoliiton joukot aloittivat hyökkäyksen Suomea vastaan. Sotaa ei edeltänyt sodanjulistus. Viikkoja jatkunut poliittinen kriisi päättyi aseiden puhuessa. Karjalan kannaksella tykistö avasi tulen suomalaisia asemia vastaan. Samalla Puna-armeijan joukot lähtivät etenemään useilla rintamilla Suomenlahdelta aina Jäämerelle saakka. Ilmassa neuvostolentokoneet suuntasivat kohti suomalaisia kaupunkeja ja sotilaskohteita. Hyökkäys ei kohdistunut vain yhteen alueeseen. Koko pitkä itäraja muuttui hetkessä rintamaksi. Suomi oli joutunut sotaan. Talvisota oli alkanut. Neuvostoliiton päähyökkäys kohdistui Karjalan kannakselle. Täällä Puna-armeijan tavoitteena oli murtaa suomalaispuolustus, ylittää Mannerheim-linja ja edetä kohti Viipuria. Kannaksella ratkeaisi pitkälti koko sodan kohtalo, ja juuri tänne keskitettiin hyökkäyksen suurimmat voimat. Samaan aikaan taistelut syttyivät myös Laatokan Karjalassa. Puna-armeija pyrki etenemään pohjoiseen Laatokan rantoja pitkin ja kiertämään suomalaisjoukkojen asemia. Metsät, järvet ja harvat tiet muodostaisivat kuitenkin hyökkääjälle vaikean esteen. Kaukana pohjoisempana hyökkäys käynnistyi Suomussalmen suunnalla. Neuvostoliiton suunnitelmana oli edetä syvälle Suomen sisäosiin ja katkaista maa kahtia saavuttamalla Oulun seutuun. Jos tämä onnistuisi, yhteydet pohjoisen ja etelän välillä voisivat katketa. Myös Sallan suunnalla Puna-armeijan joukot ylittivät rajan. Täällä tavoitteena oli edetä länteen ja hallita tärkeitä liikenneyhteyksiä Pohjois-Suomessa. Kaikkein pohjoisimmassa Suomessa hyökkäys ulottui Petsamoon asti. Jäämeren rannalla sijaitseva alue oli strategisesti tärkeä, eikä sekään jäänyt sodan ulkopuolelle. Hyökkäys ulottui Suomenlahdelta aina Jäämerelle saakka. Edessä oli yli 1000 kilometrin mittainen rintama, jolla taistelut alkoivat lähes samanaikaisesti. Neuvostoliiton johto uskoi, että suomalainen vastarinta murtuisi nopeasti. Suunnitelmissa sota saatettaisiin ratkaista muutamassa viikossa. Mutta jo ensimmäisten päivien aikana kävi ilmi, ettei Suomi ollut valmis luovuttamaan ilman taistelua. Monelle suomalaiselle sota tuli kuitenkin näkyväksi vasta silloin, kun taivaalle ilmestyivät ensimmäiset pommikoneet. Helsingin yläpuolella oli alkamassa yksi sodan ensimmäisistä järkyttävistä näytöksistä. 30. marraskuuta Helsingin yllä nähtiin neuvostoliittolaisia pommikoneita. Monille kaupunkilaisille näky oli pysäyttävä.
Vaikka kansainvälinen tilanne oli kiristynyt kuukausien ajan, harva uskoi sodan alkavan juuri tänään. Pian ilmahälytyssireenit rikkoivat aamupäivän rauhan. Ihmiset kiirehtivät suojaan kellareihin, väestön suojiin ja muihin suojapaikkoihin ympäri kaupunkia. Kaikilla ei kuitenkaan ollut aikaa päästä turvaan. Hetkeä myöhemmin ensimmäiset pommit putosivat Helsinkiin. Räjähdykset tärisyttivät rakennuksia, ikkunoita särkyi ja savupatsaat nousivat kaupungin ylle. Kaduilla vallitsi epäusko ja hämmennys. Vain muutamaa tuntia aikaisemmin päivä oli alkanut tavalliseen tapaan. Nyt Suomi oli sodassa. Pommituksissa kuoli ja haavoittui siviilejä. Uhrit eivät olleet rintamalla taistelevia sotilaita, vaan tavallisia helsinkiläisiä. Miehiä, naisia ja lapsia, joiden elämä muuttui yhdessä aamupäivässä. Monelle suomalaiselle juuri Helsingin pommitukset tekivät sodasta todellisen. Taistelut eivät enää olleet kaukana rajaseuduilla. Sota oli tullut keskelle arkea. Ensimmäistä kertaa vuosikymmeniin vieraan vallan lentokoneet pommittivat Suomen pääkaupunkia. Samaan aikaan Neuvostoliiton johto pyrki antamaan tapahtumista täysin toisenlaisen kuvan. Ulkoministeri Vjatšeslav Molotov väitti maailman lehdistölle, ettei Neuvostoliitto pommittanut suomalaisia kaupunkeja lainkaan. Hänen mukaansa lentokoneet toimittivat suomalaisille ruokaa. Väite herätti Suomessa sekä suuttumusta että pilkkaa. Pommikoneiden pudottamia rypälepommeja alettiin kutsua ivallisesti Molotovin leipäkoreiksi. Nimi jäi elämään ja siitä tuli yksi talvisodan tunnetuimmista symboleista. Pommituksista huolimatta Helsinki ei lamaantunut. Pelastuslaitos, sairaalat, vapaaehtoiset ja viranomaiset ryhtyivät välittömästi töihin. Haavoittuneita hoidettiin, vaurioita korjattiin ja kaupunki valmistautui uusiin ilmahyökkäyksiin. Ensimmäisen sotapäivän päätteeksi suomalaisille oli käynyt selväksi, ettei kyse ollut lyhyestä rajakahakasta tai nopeasti ohimenevästä kriisistä. Talvisota oli alkanut. Ja samalla kun Helsingissä raivattiin pommitusten jälkiä, rintamalla suomalaiset sotilaat valmistautuivat puolustamaan asemiaan. Talvisodan ensimmäiset suuret taistelut olivat vasta edessä. Neuvostoliiton johto siis uskoi, että hyökkäys murtaisi suomalaisen vastarinnan nopeasti. Ensimmäisten sotapäivien tapahtumat eivät kuitenkaan aiheuttaneet paniikkia, vaan käynnistivät puolustuksen kaikkialla maassa. Sodan syttyessä Suomen rajalla oli jo suojajoukkoja, joiden tehtävänä oli kohdata hyökkääjä ensimmäisenä. Ne kävivät viivytystaisteluita eri puolilla rajaa ja hidastivat puna-armeijan etenemistä samalla, kun puolustus siirtyi täyteen sotavalmiuteen. Karjalan kannaksella suojajoukot ottivat vastaan hyökkäyksen ensimmäisen iskun. Niiden tehtävänä ei ollut pysäyttää ylivoimaista hyökkäystä rajalle, vaan kuluttaa vihollisen voimia ja vetäytyä suunnitelmien mukaisesti kohti vahvempia puolustusasemia. Ensimmäisistä taisteluista huolimatta puolustus pysyi järjestyksessä. Samaan aikaan reserviläiset saapuivat joukko-osastoihinsa eri puolilla maata. Asemia vahvistettiin, joukkoja siirrettiin tärkeimmille puolustuslohkoille ja sodan ajan organisaatio otettiin käyttöön. Rauhan ajan Suomi muuttui nopeasti sotaa käyväksi maaksi. Myös kotirintamalla ryhdyttiin välittömästi töihin. Lotta Svärd-järjestön jäsenet huolehtivat lääkinnästä, muonituksesta, viestityksestä ja lukemattomista tehtävistä, jotka mahdollistivat yhä useamman miehen siirtymisen rintamapalvelukseen. Kaupungeissa ja tärkeiden kohteiden ympärillä ilmatorjunta valmistautui uusiin ilmahyökkäyksiin. Helsingin pommitukset olivat osoittaneet,
että sota kosketti koko kansaa, ei ainoastaan rintamalla taistelevia sotilaita. Ensimmäisten päivien aikana Suomessa tapahtui jotain, mitä Neuvostoliiton johto ei ollut osannut täysin ennakoida. Hyökkäys ei lamauttanut puolustusta eikä horjuttanut yhteiskuntaa. Päinvastoin se yhdisti ihmiset yhteisen tavoitteen taakse. Sodan lopputuloksesta ei ollut vielä mitään varmuutta. Mutta ensimmäisen viikon aikana kävi selväksi yksi asia. Suomi aikoi puolustautua. Samaan aikaan kun Suomi vahvisti puolustustaan ja reserviläiset saapuivat joukko-osastoihinsa, taistelut olivat jo alkaneet eri puolilla rintamaa. Karjalan kannaksella katseet kohdistuivat Summaan. Täällä Puna-armeijan tärkein hyökkäys suuntautui kohti Mannerheim-linjaa. Neuvostoliiton johto uskoi, että juuri kannaksella ratkaistaisiin koko sodan kohtalo. Suomalaiset pyrkivät estämään läpimurron syntymisen ja pitämään tien Viipuriin suljettuna. Taipalenjoella puolustajat valmistautuivat kohtaamaan jatkuvasti kasvavan paineen. Laatokan rantojen tuntumassa käytävät taistelut muodostuisivat pian yhdeksi talvisodan sitkeimmistä kamppailuista. Päivä toisensa jälkeen suomalaiset pitäisivät asemistaan kiinni ylivoimaista vihollista vastaan. Laatokan Karjalassa sijaitsi Kollaan rintama. Marraskuun viimeisinä päivinä se oli vielä yksi monista rintamalohkoista, mutta pian sen nimi tulisi tunnetuksi kaikkialla Suomessa. Metsien, jokien ja korsujen keskellä alkoi taistelu, joka jäisi pysyvästi osaksi suomalaista sotahistoriaa. Tolvajärven suunnalla suomalaiset joukot valmistautuivat puolustamaan vaikeakulkuista metsämaastoa. Täällä sodankäynti oli erilaista kuin Karjalan kannaksella. Pitkät etäisyydet, harvat tiet ja talven ankarat olosuhteet asettivat omat haasteensa molemmille osapuolille. Vaikka taistelut olivat vasta alussa, ensimmäiset päivät osoittivat, ettei sota etenisi täysin Neuvostoliiton suunnitelmien mukaisesti. Monilla rintamilla suomalaiset puolustajat hidastivat hyökkääjän etenemistä ja pakottivat Puna-armeijan taistelemaan jokaisesta kilometristä. Summa, Taipale, Kollaa, Tolvajärvi. Marraskuun viimeisinä ja joulukuun ensimmäisinä päivinä ne olivat vain nimiä kartalla. Pian niistä tulisi paikkoja, joiden tapahtumia seurattaisiin ympäri maailmaa. Talvisodan ratkaisevat taistelut olivat vasta alkamassa. Talvisodan ensimmäisinä päivinä tapahtumat Suomessa herättivät huomiota myös maan rajojen ulkopuolella. Pieni Pohjoismaa oli joutunut puolustautumaan huomattavasti suurempaa naapuria vastaan ja uutiset hyökkäyksestä levisivät nopeasti ympäri maailmaa. Sanomalehdet Euroopassa ja Yhdysvalloissa seurasivat tilanteen kehitystä päivä päivältä. Monissa maissa Suomea kohtaan tunnettiin sympatiaa. Helsingin pommitukset ja uutiset rintamalta herättivät myötätuntoa sekä tavallisten ihmisten että poliittisten päättäjien keskuudessa. Suomen ulkoministeri Hjalmar J. Prokopé pyrki varmistamaan, että tieto hyökkäyksestä saavuttaisi kansainvälisen yleisön. Suomen hallitus halusi tehdä selväksi, että maa puolustautui ulkoista hyökkäystä vastaan. Samaan aikaan Neuvostoliitto kohtasi kasvavaa kansainvälistä arvostelua. Suomi oli noussut maailman uutisiin tavalla, jota harva olisi osannut ennustaa vielä viikkoa aikaisemmin. Mutta sodan lopputulosta ei ratkaistaisi sanomalehtien palstoilla, eikä diplomaattien kokouksissa. Se ratkaistaisiin rintamalla. Talvisodan ensimmäinen viikko ei ollut tuonut Neuvostoliitolle sitä nopeaa voittoa, jota sen johto oli odottanut.
Hyökkäys oli alkanut koko Suomen rajalla ja Puna-armeijan käytössä oli huomattava ylivoima miehissä, panssarivaunuissa ja lentokoneissa. Siitä huolimatta eteneminen oli monilla rintamilla hitaampaa kuin oli ennakoitu. Karjalan kannaksella suomalaiset vetäytyivät suunnitelmien mukaisesti kohti vahvempia puolustusasemia. Pohjoisempana metsät, pitkät etäisyydet ja sitkeä puolustus vaikeuttivat hyökkääjän toimintaa. Vaikka yksittäisiä alueita menetettiin, puolustus ei ollut romahtanut. Ensimmäisen viikon jälkeen oli selvää, ettei Suomi ollut kaatumassa muutamassa päivässä. Itsenäisyyspäivänä 6. joulukuuta 1939 presidentti Kyösti Kallio puhui suomalaisille radion välityksellä. Mutta suurimman tunnustuksen ansaitsee oma kansamme, joka tyyneenä ja yksimielisenä seisoo suojaamassa kotejamme ja isäimme perintöä kaikkineen, mitä siihen kuuluu. Sille suuruudelle on tehtävä kunniaa ja kiitettävä Jumalaa, ja isänmaallamme on sellaiset vartijat. Presidentin sanat kuvastivat monien suomalaisten tuntoja sodan ensimmäisinä päivinä. Edessä oli epävarma tulevaisuus, mutta puolustustahto ei ollut murtunut. Joulukuun alkaessa katseet kohdistuivat yhä useammin samoihin paikkoihin: Summaan, Taipaleeseen, Kollaalle ja Tolvajärvelle. Niissä ratkaistaisiin seuraavien viikkojen aikana, voisiko Suomi pysäyttää Puna-armeijan etenemisen. Talvisodan ensimmäinen viikko oli päättymässä. Vaikeimmat koetukset olivat kuitenkin vielä edessä. Elettiin joulukuun 1939 alkupuolta. Sota oli vasta alkamassa. Rintamilla vallitsi hetkellinen hengähdystauko, mutta rauhaa se ei merkinnyt. Molemmat osapuolet valmistautuivat uusiin taisteluihin. Suomalaiset sotilaat odottivat asemissaan. He eivät vielä tienneet, missä sodan ratkaisevat hetket koittaisivat tai kuinka kauan taistelu kestäisi. Talvisodan vaikeimmat hetket olivat vielä edessä. Seuraavien viikkojen aikana suomalaiset joutuisivat kohtaamaan koetuksia, jotka jäisivät pysyvästi osaksi maan historiaa. Tässä jaksossa seurasimme, kuinka talvisota alkoi ja miten Suomi selvisi sodan ensimmäisestä viikosta. Seuraavassa erikoisjaksossa siirrymme pois rintamalta ja kerromme yhden talvisodan suurimmista inhimillisistä tarinoista. Yli 400 000 suomalaista joutui jättämään kotinsa sodan vuoksi. Evakkomatka muutti pysyvästi satojen tuhansien ihmisten elämän ja samalla koko Suomen. Kiitos kun katsoit videon ja nähdään seuraavassa jaksossa.